Nyt esittelyssä Grasshopper 725 dieseli Kubota 902, 25 heppaa. Työmyyrä, etuleikkuri, oikea etuleikkuri. Perälaite reilusti koneen etupuolella. Grammerin terveysistuin dieselimalleissa vakiona. Varustellavissa puhkaamattomilla Steel-renkailla. Tässä myös ne. Perälaitteita löytyy 130 senttinen, 150 senttinen, taakse purkava, sivulle purkava kautta alle murskaava samassa paketissa. Taakse purkava on aina taakse purkava. Erittäin runsaasti varusteltavissa. Monia muita varusteita on saatavana etuleikkuriin ja vetokardaanilla. Taitettava turvakaari vakiona. Huippukone. Ja tässä pikkuveli 725 eli bensakäyttöinen 524 Grasshopperin etuleikkuri. Selkeä etuleikkuri, päästään pensaiden, penkkien alle ja muualle, eli jos ajatellaan astilaurasta eteenpäin, niin päästään noin metrin eteenpäin kuskin istumapaikasta näin. Moottoritekniikaltaan kone on ihan sama kuin 100-sarjalainen, eli 750-kuutioinen 24 hevosvoimainen Briggs-Bratonin moottori. Yksinkertaisuudessaan kone on tekniikalta. Koneessa on 2 hihinaa. Toinen hihina välittää voiman moottorilta terälaitteille ja toinen hihina pyörittää tuolla olevia teriä. Eli äärimmäisen yksinkertainen, helppo huollettava ja näin. Ja vaikka kyseessä ollessa on bensa perusmalli, niin istuimena todella hyvä amerikkalainen soffamalli istuin. Magneettikytkimet. Ja kaikki muut herkut koneesta löytyy. Renkaina löytyy pelkästään nurmikuvion renkaat tähän malliin. Ja seuraavalla otannalla esitellään teille Powerwall sähköinen leikkuukorkeuden säätö kautta huoltoasentoon nostaminen. Todella hyvä peruskone moneen käyttöön.